Helpota oppimistasi digivälineillä. Puheesta tekstiksi työkalu eli sanelu opiskelun apuna. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Puheesta tekstiksi työkalu, puhetyökalu, sanelin, sanelu, puhekirjoittaminen. Kaikki tarkoittavat samaa työkalua, joka muuttaa puheen tekstiksi. Työkalua voi käyttää esimerkiksi kirjoitustehtävän aloittamiseen, muistiinpanojen tekemiseen, opiskeltavan kielen puhumisen harjoitteluun ja pitkien viestien kirjoittamiseen. Esimerkiksi Google Docsin tietokoneversiossa työkalu löytyy työkaluista puhekirjoitusnimellä ja mobiiliversiossa näppäimistöstä mikrofoni-ikonin takaa. Tarkemmat ohjeet Google Docsin sanelun käyttöön löytyy Smalyn sivuilta. Lisätietoa sanelun käytöstä löydät Opinvoimalasta.